Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba! Jana Akonem. Ja sama też nie wierzę w to, że mamy przyjemność rozmawiać i bardzo się cieszę, że mamy okazję się tutaj spotkać na nietypowym wydarzeniu, jakim jest Festiwal Literacki Mistrzostwa Sportowe. Toivotan Janne Ahosen erittäin tervetulleeksi ja haluan samalla mainita, että en itsekään oikein usko, että tapaamme näin omituissa merkeissä eli kirjamessujen eikä urheilutapahtuman merkeissä. Wiem, że Twoja autobiografia została wydana w 2009 roku, jak poprawnie się mylę, a w Polsce w 2022. Zastanawiałam się, dlaczego tak jest, po czym odkryłam, że Adam Małysz swoją autobiografię wydał w roku 2004, więc rozumiem, że należało zachować odpowiedni dystans publikacji. Oma elämä kertasi ilmestyi Suomessa jo vuonna 2009 ja Puolassa vasta vuonna 2022. Ja ihmettelin hieman miksi näin pitkä väli, mutta sitten huomasin, että Adam Małysz julkaisi oman elämänkertansa vuonna 2004, joten ymmärrän, että tässä oli syytä pitää hieman välimatkaa. Joo, siitä on tosiaan kauan aikaa, kun se on jo Suomessa julkaistu ja sitten se on tuossa välissä ennen tätä Puolaa niin mennyt Tsekkeihin ja Saksaankin ja ehkä itsekin vähän ihmettelin, että miksi Puola on vasta nyt. Puola on kuitenkin iso mäkihyppymaa ollut ja sitten muistetaan nimenomaan taistelut Adamin kanssa, niin ehkä ihmettelin itsekin. Tak, rzeczywiście upłynęło wiele lat od wydania książki w Finlandii. Przed Polską też została wydana właśnie w Czechach czy w Niemczech i sam się zastanawiałem, jak to wyszło, że w Polsce, które jest takim krajem skoków narciarskich, upłynęło tyle lat. Jak się czułeś wracając do tego materiału? Wiem, że napisałeś posłowie, w którym uzupełniasz pewne treści, ale wyobrażam sobie, że też emocjonalnie powrót do tego rozdziału z życia, czy do kilku rozdziałów też mogą być dla Ciebie emocjonalny wymiar. Miltä tuntuu palata näin vuosien jälkeen kirjoissa kuvaamasi tapahtumiin ja noin vuosiin ylipäätään? No joo, kyllähän ei se välttämättä ihan helppoa aina niihin palata, että silloin kun kirja ilmestyi Suomessa, niin mä en sitä oikeastaan lukenut silloin itse. Totta kai silloin kun sitä tehtiin, niin siinä käytiin asioita läpi ja vähän tämmöistä oikolukemista. Mutta mä en kunnolla sitä kirjaa varsinaisesti lukenut. Ja sitten oli ehkä mennyt 10 vuotta siitä kirjan julkaisemisesta, niin mä päätin, että nyt mä luen sen kirjan. Niin en pystynyt, niin paljon nousi tunteet pintaan, että mä en päässyt varmaan 100 sivua pidemmälle. Mä joudun lopettaa sen. Ja siitä meni ehkä vuosi 2 eteenpäin. Mä ajattelin, että nyt mä luen sen. Ja en päässyt sen pidemmälle. Eli mä en ole sitä oikeasti lukenut itse vielä kertaakaan ja en ole pystynyt lukemaan. Että sieltä moni asia niin kun, ei välttämättä pahalla, ihan hyvälläkin, mutta isolla tunteella tulee niin kuin mieleen ja se on sitten jäänyt lukematta. Przyznaję uczciwie, że rzeczywiście nie jest łatwo o tych wspomnieniach mówić. Przyznam się, że do dziś nie czytałem całej tej książki. Około 10 lat po wydaniu książki w Finlandii postanowiłam, że chcę ją przeczytać. Podjąłem próbę, ale po około 3 stronach byłem zmuszony przestać. Poczułem tak duży przypływ emocji, niekoniecznie złych, też dobrych, ale to natężenie tych emocji było dla mnie zaskoczeniem. Podjęłam nową próbę rok czy 2 później, ale nadal nie byłem w stanie i nawet do dziś dnia czuję, myśląc o tych rzeczach, jak bardzo one nadal żyją we mnie i wzbudzają nowe emocje. Czy znajdujesz dla siebie przestrzeń do rywalizacji? Mitä sitten kirjallisuus? Löydätkö siitäkin jotain tämmöistä kilpailumahdollisuutta tai miten se haastaa sinua? Mä en tiedä, löydänkö mä mitään tuohon kilpailemiseen liittyvää, mutta ainakin tämän kirjan osalta niin se haasto siinä, kun mä oon ollut urheiluuralla aika niukkasanainen, en kovin laveasti kysymyksiin vastailu, vaan aika
tiukkasanainen tunteita oli näyttänyt, niin sitten se, että tässä kirjassa aika arkojakin asioita sitten niin kuin rehellisesti kerroin, niin se oli varmaan se suurin haaste, että miten siinä uskaltaa niin kuin avautua ja hyvä sittenkin avautua, että varmasti sitten myös semmoinen terapeuttinen kokemus. Może nie tyle dało mi czytanie to takie poczucie rywalizacji, ale na pewno było to dla mnie wyzwaniem, jeżeli chodzi o mówienie, mówieniu o emocjach, czy o takich bardzo trudnych, delikatnych przeżyciach. Podczas mojej kariery sportowej raczej byłem oszczędny w słowach, nie wysławiałem się jakoś szczególnie szczegółowo czy szeroko, zwłaszcza na takie tematy prywatne, a tutaj byłem zmuszony się nad tym pochylić i na pewno było to w jakimś wymiarze terapeutycznym. I zastanawiam się, na ile tworząc tę historię autobiograficzną, czasem kusiło, że może coś podkolorować, postawić siebie w lepszym świetle, a na ile jednak starałeś się wszystko zyskać przed nami. Edellinen vieraamme Antti Tuomainen puhui siitä, kuinka hän tykkää luoda fiktiota ja keksiä uusia asioita. Houkutteliko sinua omaa kirjasi kirjoittaessa vähän muunnella yksityiskohtia tai värittää niitä kokemuksia? No, ei kyllä. Muistaakseni kertaakaan mikään tommonen käynyt mielessä, että ehkä tässä kohtaa puhutaan vähän erityyppisistä kirjoista ja halusin kertoa tavallisen, kuitenkin siellä takana on tavallinen suomalainen mies ja kertoa sen tarinan. Se sattuu vaan se ammatti sitten olemaan urheilu ja sitä kautta julkinen, mutta ja sitten tämmöisessä, kuitenkin kun julkisuuden henkilö, jos se hirveästi olisi alkanut värittämään, niin kyllä mä siitä olisin varmaan jäänyt kiinni. Nie, szczerze mówiąc, nie przypominam sobie, żebym miał takie przemyślenia. No wydaje mi się, że jest to jednak zupełnie inny rodzaj literatury, więc też było mi łatwiej takiej pokusy uniknąć. W zasadzie chodziło mi po prostu o opowiedzenie historii zwykłego fińskiego mężczyzny, który no, akurat jak się stał sportowcem i odniósł sukcesy. Zresztą jako osoba publiczna, gdybym zaczął tam mocno kolorować pewne historie, na pewno szybko zostałbym na tym przyłapany. Na samym początku naszego spotkania wywołałam Adama Małysza. Zakładam, że wciąż nawet po latach Polacy tworzą tę opozycję. W posłowie tej książki wspomnianym już przeze mnie odnosisz się do tych tragicznych sytuacji, w których dostałeś pogróżki przed startem w zawodach. Zastanawiam się, na ile już teraz czujesz się bezpiecznie w Polsce, a na ile też gdzieś z tyłu głowy coś jest jakiś niepokój. Mainitsin tuossa alussa Adam Małysin ja kirjoitkin kirjassa siitä, kun pahimmalla hetkellä sait tappouhkauksia Puolasta. Miten tällä hetkellä koetko olevasi turvassa Puolassa vai muistuvatko nämä asiat vielä jossain takaraivossa? Kyllä mä koen olevani turvassa ilman muuta, että se kyseinen viikonloppu silloin vuonna 2005, niin mä luulen, että se tilanne rauhoisi aika hyvin. Se oli todella hyvin aistittavissa Sakopaadassa siinä kilpailun viikonloppuna, kun siellä hypätään 2 kilpailua, lauantaina ja sitten sunnuntaina, niin lauantaina, kun oli mun vuoro hypätä, niin yleisö puuasi ja mä niin laistin sen, että nyt ei kyllä mun haluta täällä pärjäämään. Ja sitten siinä tulemaan paras mahdollinen lopputulossa, niin Arvo voitti sen kisan ja mä olin toinen. Ja sen jälkeen musta tulikin sankari, ainakin näin niin kuin yleisön reaktiot sen mulle osoitti. Ja sitten sunnuntaina sieltä menikin toisinpäin, että mä olin ykkönen ja Adam kakkonen. Ja silti yleisö oli sitten ihan täysin mukana myös siinä mun voitossa. Että se niin kuin asetelma jotenkin kääntyi sen viikonlopun aikana ja sen jälkeen ei ollut ikinä mitään ongelmia tai pahaa sanottavaa puolueistyössä. Tak, to był bardzo krótki epizod. To był właściwie jeden weekend w 2005 roku. Były to skoki w Zakopanem, takie dwudniowe, jak to zwykle bywa. I powiem szczerze, ta sytuacja w zasadzie już jakby się sama rozbroiła podczas tego weekendu. W sobotę po moim skoku publiczność generalnie buczała, była raczej negatywnie do mnie nastawiona, wręcz nawet agresywnie momentami.
Natomiast to, co się wydarzyło, było podobnie najlepszym możliwym rozwiązaniem, ponieważ Adam zajął pierwsze miejsce, a ja oplasowałam się na drugim. Po czym wydaje się, że publiczność mnie nagle polubiła. Stałem się wręcz dla nich bohaterem i mimo tego, że w niedzielę nasze pozycje się odwróciły, czyli ja wygrałam, Adam był drugi, ale czułem, że polska publiczność świętowała razem ze mną i od tamtej pory absolutnie nie mogę nic złego powiedzieć na temat polskiej publiczności. Bardzo się cieszę, że kryzys został teraz na zawsze, mam nadzieję, zażegnany. Olennakin onnellinen siitä, että tämä kriisi on toivottavasti hyvästelty ikuisesti. Koski sitä, miltä ensimmäisten mäkiviikkojen, keskiverkon mäkiviikkojen voittaminen tuntui ja miten valmistauduit siihen? Ensimmäinen kerta, kun voitin Keski-Euroopan mäkiviikon, niin se tuntui aika uskomattomalta, koska mulla oli kuitenkin ne muistikuvat ihan sieltä lapsuudesta, kun mä ihailin, kun Matti Nykänen tai kuka ikinä voitti mäkiviikkoa ja että voi niin haaveilin, että voi kun itse joskus pääsis tonne. Niin sitten kun sen olikin yhtäkkiä voittanut itse, niin ei sitä oikein edes ymmärtänyt, että sitten sanotaan, että toinen mäkiviikon voitto tuntui todella paljon niin kuin, tai oli paljon enemmän tunteella siinä mukana kuin siinä ensimmäisessä. Se ensimmäinen tuli jotenkin vähän yllättäen. Joo, miten valmistautunut. Mäkiviikko on ollut niin kuin, ihan jo sieltä asti, kun en vielä ollut siellä menestynytkään, mutta olin ollut jo mukana, niin siitä jotenkin tuli mulle heti semmoinen iso juttu ja isoin juttu, että totta kai on ollut hienoa voittaa vaikka maailmanmestaruuskin, mutta mä en ikinä ole pystynyt vertaamaan sitä mäkiviikon voittamiseen, että se on mulla ollut aina se isoin homma, että yhden kisan on se maailmanmestaruuskilpailu tai olympiakilpailu, niin mä näen, että yhden kisan pystyy voittamaan kuka vaan, mutta sitten tommonen turne, mihin tarvitaan monta kisaa pystyäkseen voittamaan sen turneen, niin siinä ei pelkästään, tai siinä ei tuurille jää hirveästi sijaa. Toinen kysymys oli, tunneetko Kannusta? No, en henkilökohtaisesti sen paremmin muuta kuin kilpakumppaneita. Tietysti ehdittiin olemaan monta vuotta ja totta kai siellä sitten kilpailujen sekä sisällä että ulkopuolella niin juteltu keskenämme totta kai, mutta ei sitten niin kuin lajirajojen ulkopuolella ei olla oltu tekemisissä. Jeżeli chodzi o turniej 4 skoczni, szczerze mówiąc, kiedy wygrałem po raz pierwszy, nawet do końca tego nie rozumiałem. Wydarzyło się tak zaskakująco, tak szybko, że nawet nie dotarło to do mnie. Oczywiście zawsze podziwiałem Mattiego Nykänena i zawsze marzyłem o tym, żeby ten turniej wygrać, natomiast dopiero w zasadzie za drugim razem, kiedy ten turniej wygrałem, było to dla mnie bardzo mocne przeżycie. Szczerze mówiąc, nawet wygrywanie Mistrzostw Świata czy innych zawodów nigdy nie równało się właśnie z tym uczuciem, jakie dawało wygranie turnieju 4 skoczni. Czy przygotowywałam się to szczególnie? Może niekoniecznie, ale zawsze o tym myślałam. To był zawsze dla mnie ten największy, najważniejszy cel, bo wydawało mi się zawsze, że jedne skoki może wygrać ktokolwiek, czy jedne zawody, natomiast żeby wygrać ten poczwórny turniej, no to tutaj nie ma miejsca na szczęście, tutaj trzeba też dać coś od siebie. Jeżeli chodzi o Kamila Stochan, no, mieliśmy okazję krótko rywalizować ze sobą, więc oczywiście mieliśmy krótkie okazje, żeby porozmawiać ze sobą. Osobiście tak bardzo blisko jednak się nie znamy.